Helsingin Energia on perinteisesti tuottanut asiakkailleen sähköä, lämpöä ja viime vuosina myös jäähdytystä. Miten saadaan 100 vuotta vanha energiayhtiö yhtä ketteräksi, nopeaksi, mikä tahansa mobiilialan startuppi tänä päivänä? Tuotantolähtöinen yritys yrittää muuttaa itseänsä palvelulähtöiseksi yritykseksi ja me ei olla vaan tehty sitä palvelupuolta aikaisemmin. Tämä uusien palveluiden kehittäminen vaatii myös täällä meidän talon sisällä systemaattista prosessia. Futurisen veti tämän kurssin 2 kouluttajalla. Meitä oli noin 15 henkeä. Tämä kesti 1,5 vuotta. Kerättiin fiksut tyypit talosta yhteen huoneeseen ja sitten Futulta Risto ja Mari piiskas meistä irti vähän enemmän. Kurssin keskiössä oli Lean-filosofia. Liikeidea, testaaminen mahdollisimman aikaisessa vaiheessa asiakkaan kanssa on äärimmäisen tärkeää. Käytännössä ainoa tapa saada näitä hyviä, toimivia, uusia tuotteita ja palveluita on se, että mennään ensin asiakkaan luo ja tehdään sitten, mitä hän tarvitsee. Tässä koulutuksessa luotiin hyvä pohja uuden tyyppiselle tuote- ja palvelukehitykselle Helsingin Energiassa. Saatiin hyviä työkaluja meidän ideasta tuottajaksi prosessiin. Tässä oikeasti tehtiin töitä, ettei pelkästään ollut mitään harjoitustöitä, vaan ihan oikeasti kehitettiin oikeita tuotteita. Ja nyt meidän haaste on tietysti se, että kuinka me saadaan koko tämä Helsingin Energian toimintamalli kuvaamaan sitä mallia, mitä nyt ollaan tässä kurssin myötä opittu. Ja tässä on ollut niin kuin loistava mahdollisuus boostata sitä intoa ja tarmoa, joka tällä porukalla on potentiaalisesti jo olemassa. Saada se niin kuin oikein kukoistamaan ja tuottamaan jotain uutta ja tuottamaan jotain sellaista, jolla Helen voisi menestyä. Ei ole paluuta menneeseen. Helsingin Energialla on pitkä kokemus energia-alasta ja Futulla on pitkä kokemus ICT-alasta. Ja nämä kokemukset ja osaamiset tuodaan yhteen, niin meillä on aika pitkälti ratkaisut energia-alan tulevaisuuteen siinä. Jos sä kysyt keneltä tahansa, että haluat sä killerituotteen, niin kaikki sanoo, että haluaa. No sä sanot, että tilaa tämä kurssi. Tää lähtee nollasta. Me opetetaan, että miten se tehdään. Se on siinä.